No niin, tässä kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä pistän teitä tämän kuukauden Q&A, eli tällä videolla mä vastaan teidän pistämiin kysymyksiin, ja niin, mä valitsin tässä jonkun verran kysymyksiä, mitä te pistitte mulle, ja vastaan niin, semmonen Q&A-video, jos ette tienneet, ja ennen kuin mä menen tähän, että mä vastaan teidän kysymyksiin, niin muistakaa, että tykkäys, olisi kiva, jos saatais tälle videolle 200 tykkäystä, en tiedä saadaanko, se olisi loistava, jos saatais. Ja kertokaa kommenteissa, mikä teidän lempi vuodenaika on. Mulla on niinku, no varmaan kevät tai syksy. Kesä on ehkä vähän liian lämmin ja syksy on kiva, kun mun synttärit on silloin. Ja kevät on kiva, kun loppuu koulut ja alkaa olla kunnon pitkä kesäloma, vaikka kesäkin voi olla kuuma. Ja nytten talvi on ihan saankin rasittavaa, kun on pakkasta, niin saakelisti mun sieraimet jäätyy. Ja mä tiedän, mun pitäis pukeutua varmaan vähän paremmin tonne ulos, mut kuitenkin ei oo kiva, kun on kylmää nyt. Mut joo, että eiköhän me nyt aloiteta näiden kysymysten vastaaminen. Okei, tää ekan kysymyksen pistää koomis ja se kysyy, että onks tää se vika Q&A, ja vihdoin Lasse sä pääsit tähän. Tai mä vastaan sun kysymykseen, että ole hyvä siitä. Ja todennäköisesti tää ei oo vika Q&A, että mä teen näitä nyt joka kuukausi nyt jonkun aikaa, että varmaan sitten kun kysymykset alkaa loppua kesken, tai yleensä niin kuin nytkin aina tulee näitä samoja kysymyksiä, niin sitten kun alkaa tulee vähän vaikeammin noita uusia kysymyksiä, niin ehkä sitten saatan tähän vähän vähemmän kuin ehkä parin kuukauden välein tai jotain, mutta tällä hetkellä ei oo vika Q&A, että varmaan niin kuin joka kuukausi tulee se yksi Q&A. Okei, tämä seuraavan kysymyksen kysyy Yes-videossa, se kysyy, että mitä teet vapaa-ajalla? Ja jos mietitään, mitä mä teen vapaa-ajalla tubettamisesta, niin mä käyn koulua media-alalla ekaa vuotta. Mä oon kotona ja pelaan, ja sitten niitä kun mä pelaan, niin mä teen niistä videoita. Että en mä paljon niinku mitään muuta, ja sitten ajelen joskus mun autolla, kun mä sain tuon ajokortin, ja ajaminen on ihan hauskaa semmoista niinku tekemistä, kun ei mitään muutakään tekemistä. Seuraava kysymyksen pistää Eetu, ja se kysyy, että voisitko tehdä setup-videon? Ja multa kysytään tätä aika useasti, ja tätä on niinku kysytty varmaan siitä asti, kun mä oon tehnyt näitä videoita ja striimejä tässä pari vuotta. Niin, ja mä en ikinä näyttänyt mun setupia tai mitään, koska mun setup ei mikään hieno. Että tässä on niinku tämmöisellä jännällä hyllypöydällä on mun mikrofoni, sit mulla on tuoli. Sit mulla on tässä mun eessä mun läppäri, jos mä pitää sillä tehdä jotain. Ja sitten tuossa on mun TV-tasossa ja siinä TV-taso, niinku siinä TV-tason sisällä on mun pleikkaa. Että ei mulla paljon muuta oo, mut sitten kun mä hankin jossain vaiheessa, se kaunis päivä kun mä hankin PC:n tai jotain, niin se kaunis päivä silloin, niin sitten kun mulla on vähän hienompi setup, niin mä voin tehdä setup-video. Että sit kannattaa vaan odottaa, että ehkä mä joku päivä niinku omistan joku hieno setupi. Seuraava kysymyksen pistää Urposus ja se kysyy, että ootko koskaan halunnut tappaa ketään? PS, oot paras, kiitti. Ja en kyllä, niin mikä saakelin kysymys täällä, en mä tiedä, että mistä te keksitte näitä kysymyksiä. Mutta joo, en oo ikinä miettinyt, että haluaisin niin tappaa ketään. Ja tai no, paitsi silloin ehkä, kun Mikke Red Deadissä ottaa mun hevosen ja hyppää sillalta. Täällä on hyvä kohta. Ei, miten mä saan sut pois mun hevosen? Miten mä saan sut, ei? Että ehkä silloin mä varmaan halusin tappaa Miken, että en mä silleen muuta, että jos Mikestä ei kuulu mitään johonkin pari viikkoa, niin te tiedätte syy. Seuraava kysymyksen pistää Lauris X78 Games, en mä tiedä lausutaanko sun nimi tolleen, mutta mä näkään lausun sen noin, sori. Ja se kysyy, että miksi Aku Tamminen voittaa aina? Ja ei mun tarvii sanoa tähän asiaan mitään muuta kuin tää kuva, koska tää kuva kertoo 1000 sanaa tai mitä se nyt sanotaan alle, että tossa on mun vastaus, että ei mulla muuta. Seuraavan kysymyksen kysyy tää Arttu221 ja se kysyy, että milloin lopetat Fortniten pelaamisen, huono peli? Ja mä sanon tähän näin, että te varmaan huomaatte, että tääkin gameplay tässä on Fortnite gameplay. Ja mä niinku en tarkalleen tiedä, milloin mä lopetan Fortnitein pelaamisen, mutta viime aikoina mä en oo pelannut Fortnitea niin paljon kuin taas vaikka puoli vuotta sitten, että mun kiinnostus Fortnite on kyllä laskemassa, että mä en oo pelannut niinku on niitä päiviä, että muutama päivä, että mä en pelaa Fortnite, että mä pelaan jotain muuta peliä. Että kyllä niinku mä en pelaa niin hirveästi Forttia, mutta en mä sanokaan, että se peli on huono peli. Se ehkä ei oo niin hyvä silloin, kun se oli joku vuosi sitten, mutta kyllä tää peli on hyvä. Että kyllä se niinku ansaitsee sen silleen sen hypetyksen, ainakin silloin vuosi sitten se ansaitsi. Niin kyllä tää peli, en mä sano, että tää peli on huono, tää peli on hyvä, mutta aina vaan peleihin kyllä menee motivaatio, että ei vaan aina jaksa, jos tulee niin kuin tähän peliin lisätä jotain juttuja, mistä itse ei tykkää ja muutenkin pelannut tätä peliä niin kauan, niin en tiedä milloin mä lopetan Fortnitein pelaamisen, mutta Fortnite on kyllä vähentynyt, että kerron vaan teille kaikille, jotka
miettii sitä. Seuraava kysymyksen kysyy Pyry Roikki ja se kysyy, että mikä on sun noloin asia koulussa? Ja varmaan niin kuin mikä on noloa asia, mitä mulla on käynyt koulussa. Ja mitä mulle tulee nyt mieleen, tää tämmönen mini story time, niin mä muistan yläasteella meillä oli semmonen, meidän koululla oli semmonen raappukäytävä, missä aika useasti vietettiin välitunnit. Ja sitten kun oltiin siellä, niin oli semmosia alennuksia, että toi, mä muistan mikä, joku kokis, mä muistan oikein se vihreä Coca-Cola. Niin se oli alennuksessa, se maksoi joku 3 euroa sixpack, niin kaikki osti niitä ja joi niitä koko ajan koulussa. Niin mä kävin silleen, että mäkin join semmoista ja mä laskin se siihen mun viereen, kun mä olin siinä portaikossa, niin kun olin siinä portaitteen luona istumassa, niin sitten mä vahingossa potkasin sitten sen tölkin ja se meni kumoon ja se oli niinku 3/4 täynnä vielä se tölkki, että sinne vähän levisi sinne porraskäytävään ja oli sitten semmoinen 1.5 tunnin välitunti menossa. Mä olin silleen, oh shit, koska mä en halua niinku, mä oon niin kiltti tyyppi muutenkin, niin mä en halua ärsyttää ketään opettajaa, niin mä olin silleen, että mä kävin hakeen, kun se porraskäytävä oli just niinku se oli portaat, niin se oli ekan ja tokan kerroksen niinku siinä välissä, niin semmoisella sivupaikalla. Et siellä ei yleensä käynyt kukaan, mutta sieltä joskus käveli opettajia, ja sitten mä olin silleen, että mun pitäisi siivota tää varmaan äkkiä. Niin mä menin hakee eka tuolta yläkerran vessasta paperia ja sitten putsasin sitä niin paljon kuin mä pystyin tai niin paljon kuin se paperi imi niitä kokiksia. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin sieltä, niin mä menin alakerran vessasta hakemaan lisää paperia. Mä muistan ramppasin ehkä pari kertaa siinä, kun mä kävin hakemaan niitä papereita. Ja sitten mä sain sen putsattua, että oli silleen, niin kuin, mä en tiedä, että miettiks kukaan mun luokkalla nyt mitä helvettiä tää yksi tekee. Että mä vaan ramppasin pitkin koulua hakemassa paperia, kun mä putsasin tai sakelin kokista yhdessä porraskäytävästä. Että ehkä, en mä tiedä, onko se nolo asia, ehkä ainakin tosi typerä asia, että joo, että älkää juoko kokista koulussa, että juokaa vaikka maitoa mieluummin. Seuraavan kysymyksen kysyy Emma Kaunisharju, jossa kysyy, että voisitko pelata Hitman 2? Ja mä oon miettinyt sen pelin ostamista kyllä, jos et tiedä mikä Hitman peli on tai mitkä on Hitman pelit, niin on semmonen, että sä pelaat semmosella kalilla salamurhaa ja tyypillä, ja sit siinä on eri kenttejä, että sun pitää jossain paikoissa salamurhata ihmisiä ja sitten siinä voi olla monta eri tapaa, mitä se salamurha. Se on aika hauska peli, mä pelasin yhtä Hitman-peliä tossa vähän aikaa. Se on ihan hauska peli ja mä mietin sen hankkimista, että ostaisinko mä sen ja pelasin vapaa-ajalla vai tekisinkö videoita. Että kertokaa kommenteissa, että kiinnostaisiko teitä yhtään, että mä tekisin Hitmanista videoita. Se voisi olla ihan nice, että en mä tiedä. Että kyllä se niin kuin peli näyttää ihan hauskalta, että siinä oli esim. Semmonen, mun mielestä siellä oli joku bugi siinä, että heitti jonkun salkun, niin se salkku, se vähän bugitti, kun sitä heitti, että se oli vähän joku maaginen matkalaukku tai jotain. Seuraavan kysymyksen kysyy Jere Belof, ja se kysyy, että ootko ikinä harkinnut lopettaa tubettamista? Ja en mä tiedä, että haluatko, että mä lopetan tubettamista, että ihan sama, mutta jos sä mietit, että onks mä miettinyt, niin joskus, ehkä joskus joo, mutta todennäköisesti niinku en mä varmaan lopeta, koska tää on hauskaa ja sitten mä oon tottunut tekemään näitä niin useasti, niin en ainakaan vielä, että sitten kun vaan, jos mulla on motivaatio näiden tekemiseen vielä, että jos ei ole motivaatio eikä mä tykkään näiden tekemistä, niin sitten varmaan, mutta ei mulla mitään muuta syytä sitten varmaan oo, että jos mä vaan tykkään tehdä videoita ja striimejä, niin sit mä jatkan, mutta en mä näe mitään syytä vielä niin kuin lopettaa näiden tekemistä. Seuraavan kysymyksen kysyy Vellu, ja se kysyy, että mihin GTA V on jäänyt. Ja mä oon tehnyt aika paljon GTA-videoita mun mielestä, mutta teidän pitää niinku miettiä se pointti, että mä oon pelannut GTA melkein 5.5 vuotta siitä asti, kun se tuli 2013 PS3:lle ja siirryi sitten PS4:lle, kun mä sain mun PS4:n tässä 2015 olisiko ollut. Ja mä oon pelannut sitä niinku aika paljon, että niinku 5 vuotta aika paljon pelata yhtä peliä ja jaksaa pelata sitä vielä, että se on hyvä peli, että sitä jaksaisin tai silleen pelata, mutta ei oo vaan silleen jaksanut pelaa sitä, ja ehkä tärkein syy, no, että mua ei itse silleen hirveesti kiinnosta sitä, mutta jos mä saisin niinku tyyppejä pelaamaan mukaan GTA, että jos mä saisin, no Mikki varmaan tulisi pelaamaan mukaan GTA, jos mä pyydän, että kyllä sehän ei ole vähän väliä, niin jaksaa. Urpo tulee pelaa GTA, kun se tykkää pelata sitä, mutta se ei aina pääse pelaamaan, kun se ei pääse pelaamaan niin useasti. Ja Kimi ja Teemu, ne tulee tosi harvoin, kun ne pelaa koneella enemmän, mutta nekin saattaa tulla pelaamaan. Ja sitten on Pöpö, mikä kyllä tulee pelaamaan, ja Kani ja Hurrika, ne ei ole pelannut GTA, koska niitä ei kiinnostanut sitten pelaamaan, niin ne pelaa nyt muitakin pelejä. Esimerkiksi Call of Duty, mikä kyllä vitsin quality pelaa BO4, että se on tosi hauskaa, mutta kuitenkin. Että jos mä saisin vaan semmosen
Niinku GTAhan, okei, mikäkään tehtiin se 201 video, mitä mä en edes yrittänyt tähän videoon. Mut niinku mun mielestä olisi niinku minimissään 3 tyyppiä. Ja sit 3-6 tyyppiä GTAhan, jos sais. Niin se olisi niinku tota nice. Että jos mä saisin semmosen porukan, että jotka haluaisi olla pelaa GTAta niinku pitkästä aikaa, niin se olisi ihan nice, että vois yrittää tehdä jotain videoita. Tai niitten kanssa kun pelaa, niin ei tarvitsisi yrittää tehdä videoita, kun niistä voi saada niinku todennäköisesti jotain videoita, jos mä vaan keksitään jotain hauskaa tekemistä. Että GTA-videoita saattaa kyllä, niitä tulee aina vähän väliä, mutta niitä ei tule niin useasti, koska me ei pelata GTAta niin hirveästi. Niin esim. Noista kaikista muista peleistä, esim. Red Deadissä, sitten kun siitä tulee parempi online-versio, niin siitä saattaa tulla, koska se on tosi hyvä peli, se on sama pelin tekijä kuin GTA, mutta eri peli, mut joo. Että katsotaan, miten se nyt menee, että en mä voi pakottaa ketään tyyppiä tulla pelaa GTAta mun kanssa, mutta se olisi ihan naisessa, se olisi semmosen kunnon peliporukan jossain vaiheessa pelaa GTAta, mut joo. No niin, nyt me ollaan tämän Q&A-vikan kysymyksen parissa, ja nyt tämä kysymys on quality-kysymys niin kuin aina. Ja kiitos kaikille, jotka on jättänyt kysymyksiä näihin Q&A-ihin, että sori niille kaikille, jotka ei päässyt videolle, teidän kysymykset taisi olla jotain semmosia, mitä kysytään aina, tai muuten vaan sitten en nähnyt, että, mutta kiitos kaikille, jotka pistää niitä kysymyksiä, niitä tulee aika paljon yleensä, että ihan huimaa. Mutta joo, että tämä vika-kysymys tulee semmoiselta kuin Poliisi Y, ja se kysyy, että ootko ikinä kussut suihkuun? Ja mä oon kussut housuun jo varmaan monesti, mutta en oo kyllä ikinä suihkuun muistaakseni kussut, että en tiedä, että kertokaa kommentissa, olisiko se joku juttu, mitä kannattaisi kokeilla, mutta tota, ei kyllä nyt tule mieleen, että joo. Että tää oli loistavaa, kiitti kysymyksestä Poliisi Y. Ja tää Q&A nyt oli tässä näin, että toivottavasti piditte tästä videosta. Muistakaa käyttää tykkiä, jos piditte. Jättäkää kommentteihin siis lisää niitä kysymyksiä, jos haluatte päästä seuraavaan ensi kuukauden Q&A:hin. Ja niin, että kertokaa sitten kommenteissa myös, mikä teidän lempi vuoden aika oli. Että kertokaa, kuinka moni on vaikka kesän puolella tai jotain. Mut joo, että mä oon Kossu 007, moro, nähdään seuraavalla videolla tai striimillä.